pitkästä aikaa taas, tai ei ole kovin pitkästä, mutta ei kovin lyhyestäkään. Et mä en ole 2 viikkoa varmaan väliin, ehkä sattuu, ei tullut, mä en tiedä, mutta nyt kuvataan taas. Ja moi teille, täällä on meidän muuten lauantai tänään, ja meillä on täällä karkkia, suklaatia siis. Hei. Nyt se tarkoittaa. Tiedätkö mikä tänään oli Black Friday, eilen oli Black Friday. Alkopäivällä ja kesti yöhön ja yöllä oli oikein huikeet tarjous. Näyttää vähän, en nyt kaikkea tietää, niin näytä sitä, mutta osittain voin peitettynä näyttää sen. Missä se mahtaa olla täällä? No. Ainakin se taas tästä vaikka tää Lidlin mainos tähän. Lidlin mainos tähän. Kysyisikö se tuosta noin. Noin voi näyttää näin, niin käyn tästä oikein mennä kuvata sen. Noin voi näyttää, niin te ette näe niitä mun tietoja, mutta tossa näitä näin. Näin mun tietoja kanssa, no, mutta noin tiedot näette, niin. Siis. Tommonen, 171 €. 171,90 €. Tää on älykello. Ottais tosta pois, näette pelkumme. Älykello musta. Ja tämmönen on Mobile TicWatch i älykello musta. Siinä siis sitten muuten tossa, niin voin nää, siinä on se, siihen voi asentaa sekä Android VR-sovelluksia asentaa. Android VR-sovelluksia voi asentaa, siihen voi näyttää täällä. Ei mennä tohon, näytetä noita tietoja. Näytä sulle näitä tietoja, en minä näytä. Ei, miksi mä tästä suoraan? Tossa nyt en enää tarvitse. Niin tosiaan. Tossa noin vielä tuolta. Nyt tuolta. Hyvä hetki näyttää. Elikkä nyt, elikkä tossa niinku on tällaisia kuten siitä löytyy Android VR käyttöjärjestelmä, IP67 vesitiiviys, rannekemittaus, superkevyt GPS plus GLONASS, vähän tarkemmin. Tämä on siis malliltaan valmistaja tämmönen kuin Mobvoi. Tämä on Mobvoi TicWatch e-älykello, e-versio. Ja tässä on semmonen, että aktiivisrannekkeita on olemassa, tiedätte niitä. Ja sitten tiedätte, on olemassa myös noita tollasia älykelloja. Älykello on ominaisuus. Tässä kellossa muuten yhdistyy, tää on niinku älykello, jossa on Android-käyttäjärjestelmä, jossa yhdistyy sen lisäksi myös aktiivisrannekkeen ominaisuuksia ja Androidita. Tässä kellossa on, tätä kelloa ottaa tämä mukaille Android VR silleen, että tämä on niinku Android VR-käyttökello, jossa on Android-järjestelmä, mutta sen lisäksi, että tässä on Android-järjestelmä tukee Android-sovelluksia, sen lisäksi tässä on myös aktiivisuusrannekkeen ominaisuuksia ja Androidita ja muita. Eli tämä on niinku Android VR-kello ja aktiivisuusranneke yhtä aikaa, samanaikaisesti samassa kellossa. Niin kuin tuossa lukee, tehokasta aktiivisuutta elämäntyyliä tuomalla suosikkisovellukseksi ranteeseen uskomattoman kevyellä esitiivillä ja älykästä huippusovelluksia tukevaa Android VR-käyttöjärjestelmää käyttävällä TicWatch i-älykellolla. TicWatch i täydellinen kumppani aktiivisen elämäntapa älykkään Android VR-käyttöjärjestelmän ansiosta voit ohjata suosikki
suosikkisovelluksia siinä suosikkisovelluksia, eli se on se älyllinen puoli. Sitten sekä Google-assistanttia ja sitten tulee se ActiveTrackers Fit-sovellusta, joilla voit seurata sykettä, askeleita, poltettuja kaloreita ja hallita harjoitusaikataulusi. Sitten sanotaan, että kellon tehokkaan GPS-antennin ansiosta saat paremmin sijainnin ja tarkkuuden, tallennat kulkemasi matkan sekä vauhdin täsmällisen varmasti. Lisäksi tarkan rannekesykemittarin ansiosta voit jättää erilliset sykevyöt suosiolla kotiin. Ja TicWatch-älykello on palkittu. Eli tarkemmin ottaen, niin siis sitä voi käyttää sekä älyllisiin toimintoihin, eli sillä pääominaisuudella, mikä siinä on, eli se on älykello. Voi käyttää älykellollisiin toimintoihin, Android-sovelluksiin ja muihin kaikkiin tällaisiin. Ja sen lisäksi sitä voi käyttää myös aktiivisuusrannekkeena, koska siitä löytyy myös aktiivisuusrannekkeen ominaisuudet ja tota noin, niin, toi tommonen anturit. Eli joo, se ostaa vielä Gearin, niin saa älyllistä, mutta ei muuten. Aktiivisesti niin saa muut, mutta ei älyllistä. Kun ostaa tän, niin tässä samassa on sekä yksi Android VR käyttäjien sovelluksia tukia ja sitten myös aktiivisrannekkeen antureita ja aktiivisrannekkeen toimintoja tukia. Eli tässä saa samassa sekä älykellon VR-järjestelmällä ja aktiivisrannekkeen toiminnoilla ja antureilla. Eli tämä on niinku älykello, jossa on mukana myös aktiivisuusrannetoimintoja ja anturilta. Eli tämä on siis älykellon ja aktiivisuusrannekkeen yhdistelmä. Ja siksi yleensä, tai en ole koskaan vastaavaa nähnyt, että olisi samassa ne olisi, niin älykelloksikin näinpä. Ja myös sitten mahdollisuus ottaa samassa näitä. Täällä on kahta rannetta. Samassa molemmat. Eli pohjalla Android VR ja käyttäjismäinen niin sovellukset ja siihen kirkkaruukapäivän lisäksi niin noin aktiivisrannekkeen ominaisuudet ja anturit. Joo. Eli voi käyttää sekä aktiivisuuden älykellona niinku VR-sovelluksia näin pois ja sitten myös Android. Ei veri ja sitten myös aktiivisrannekkeen ominaisuuksia ja anturit ja mittauksia. Saa molemmat, eikä tarvitse kahta. Ja myös muutenkin. Ja voi ottaa molemmat tarvitse älyllinen vai aktiivinen älyllinen. Vaan se älyllinen ja aktiivinen molemmat. Tosiaan, tämä on hyvä. Mutta tarkemmin esittelyä siitä, kun se tulee. Tässä sanotaan, että toimitusaika niillä on. Missähän niillä lukee toimitusaika? Tää lukee jossain toimitusaika. Mä en muista varmaan missä. Niin 3 päivää ilman alkaa, et näytti lukee päällä. Niin sit ois niinku maanantai, tiistai. Maanantai, tiistai. Keskiviikko, sit lataan, niin. Yhden kerran, niin torstai. Perjantai. Lauantai. Sit lataan yhden kerran, niin. Elikkä. Ootapa se, että mä lasken tuolla käyttöä. Elikkä maanantai, tiistai, keskiviikko 1, torstai, perjantai, lauantai 2, sunnuntai, maanantai, tiistai 3. Elikkä maanantai, tiistai, keskiviikko tästä illalla yhden kerran ja sit siitä torstai, perjantai, lauantai toisen kerran ja siitä sitten sunnuntai, maanantai, tiistai. Kolmen kerran. Siis maanantai, tiistai, keskiviikko 1, torstai, perjantai, lauantai 2, sunnuntai, maanantai, tiistai,
kolla. Keskiviikko, torstai. Keskiviikko, torstai, perjantai. Sunnuntai. Eli maanantai, tiistai, keskiviikko 1, torstai, perjantai, lauantai 2. Eli sunnuntai. Ja kolme kertaa viikossa. Sunnuntai, maanantai, tiistai, keskiviikko 1, torstai, perjantai, lauantai 2. Sunnuntai. Eli sunnuntai, maanantai, tiistai 1, keskiviikko, torstai, perjantai 2. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai, maanantai, tiistai, keskiviikko 1, torstai, perjantai, lauantai 2. Eli sunnuntai, maanantai, tiistai, keskiviikko 1, torstai, perjantai, lauantai 2 ja sunnuntai, maanantai, tiistai, keskiviikko 1, torstai, perjantai, lauantai 2, sunnuntai, maanantai, tiistai, 1, torstai, perjantai, lauantai 2. Yksi maanantai, sunnuntai, maanantai, tiistai, yksi keskiviikko, torstai, perjantai, kaksi lauantai, sunnuntai, maanantai, kolme. Eli yksi ja tiistai, keskiviikko, torstai, kaksi ja perjantai, lauantai, sunnuntai. Ja eli noin kolme kertaa viikossa sen lataa, niin se on hyvä. Tai sinne huntia. Riippuu tietenkin näin, miten se käyttää, niin se kestää. Mutta kolme päivää ladattuna täytyy kolme kertaa viikossa. Tai vaikka kolme päivää kestää, kun ladataan. Niitä kertaa. Näin. Mut tällaista täällä meiningit ja kattokaa, adventtikynttilätkin on valmiina ja tuolla jouluvalot pilkottelee. Siellä niin. Mulla on kynttilätkin, mut ne ei nyt palaa tällä hetkellä. Ja tuollakin on jouluvalot tuolla, kattokaa. Kohta tarkentaa. Tuossa. Ja tälleen, mutta näistä esittelyvideo tulee tarkemmin siitä laitteesta siitä. Laitteesta sitten niin tulee lisää tietoa. Näin. Eli näin. Näin. Elikkä no joo. Mutta siis. Näin. Elikkä just näin. Näin sitten kun tulee. Niin se lisää. Mutta moi moi nyt. Tällaista tänään.